strange gloom keeps getting thicker. We've been descending for a while now. These tunnels are deeper than I thought. What could be down here? Moikka taas kaikille, tervetuloa uuteen videoon. Tänään me pelataan Legend of Zelda Tears of the Kingdomia ja... Joo, mä pelasin Breath of the Wildia, mutta... No... Joo. Mä oisin itekin halunnut pelata Breath of the Wildin läpi. Mä kuvasin toisen videon, mutta se vähän niinku meni pilalle ja... Joo. Mä ajattelin pelata tän läpi ja... Joo. Mä oon aloittanut siis... Mä oon pelannut alun läpi. Tästä näin. Nyt tulee katskenen vissiin. People have been falling ill after coming into contact with the gloom drifting through these caverns. Though here it seems almost misty and not concentrated enough to harm us. We'll keep going, with it coming up from beneath Hyrule Castle. We do not know what waits below, so we need to be ready for anything. But I know I'll be okay with you, Link. Let's go solve this mystery. Niin. Nyt tulee kutsken. Yes. You're not hurt, are you, Link? Look at these murals. The written histories of the royal family include stories of a great war fought long ago. It was a conflict between allied tribes and someone only ever referred to as the Demon King. Is it possible? Do these murals depict the same legend? This is similar to the statues we saw earlier, a Zonai. And these figures look like Hylians. This depiction certainly suggests that the Zonai descended from the heavens. It is said that my ancestors, the first of Hyrule's royal family, were born from a union with gods who had descended from the heavens. These murals tell a similar story, and if they are accurate, then the gods mentioned were the Zonai. They must have forged a relationship with the Hylians of that time, working together to establish the Kingdom of Hyrule. This figure, he seems to be stealing something of incredible power from the young kingdom. This all aligns with what I've read during my studies. And then this, it shows the Demon King. And a fierce battle against him. If the creature depicted here really does represent the Demon King, then... Incredible! This mural must be the Great War recorded in the royal histories. This is the imprisoning war, and the events that led up to it.
Link! This is a huge discovery. All right then. Now to use this invention of Pura's. I'm glad I didn't leave it behind. It's so easy to record. You point it and click. Oh. Oh, it looks like the rest of the murals are obscured. Just what is this place? Maybe we'll find more answers farther ahead. Link, let's keep moving deeper. Mä en tiedä, onko sitten äänet teillä vähän lujalla. Saattaa vaan lagata sitten. Koska mä en oo varma. What is the bat? Was that the sword that seals the darkness? The blade that shatters so easily against my power cannot save you from me. Zelda. You who carries that fragile sword. A Link. Raru. And that was all you could do. How do you know our names?
Link, find you. Wait. I've heard a great deal about you from Zelda. Your wounds were severe. I'm relieved to see you escape death. Your arm was beyond saving. I had to replace it, lest the injury endanger you. Se vasta olikin pitkä toi. Mikä olikaan nyt? Kutsken. Oho. Master Swordi menee rikki. Siinä se on. Mä en tiedä, tuliko ne äänet sitten ihan hyvin vai. Nyt kyllä lagaa ihan sikana. Kato, että jos... Joo, me saatiin joku random käsi. Meidän käsi meni tuusan nuuskaksi. Hyrrä. Joo. Noniin. Tuli travel... Niin, tuli travel pointti. Millä mä travellaan tänne, kun mulla ei Sheikah-sleittiä? Sen näette myöhemmin. Nyt ne pyörii. Ne pyörii kyllä väärään suuntaan. Sinne suuntaan just niin. Joo. Kun katsoo, niin ei tästä pääse mihinkään. Kun se pyörii väärään suuntaan. No, lähdetään eteenpäin. Mä en tiedä, meinkö mä Shrinin luokse enää, kun... Tää on nyt jo melkein puolen tunnin video. Tai... No ei nyt ihan 20 minuutin video. Tää ei varmaan teille, kun mä leikkaan. Varmaan leikkaan niitä... Jotain random juttuja. En tiedä. Tässä voi painaa A:ta tai sitten kävellä ja painaa X:ää. Niin sekin hyppää sitten. Mut mä kokeilen painaa nyt A:ta. A:lla se ei tarvitse tehdä mitään muuta kuin mennä vaan. Tai siis painaa vaan A:ta. Ei tarvi liikkua tai mitään. Se liikkuu itekseen. Chesti. Hame. Tuli hame. Noin. Nyt mulla on vähän armoria. Mä en muuta tiedä kestääkö mun. Tai näyttääkö tää hyvää. Anteeksi siitä kun sisällä tuolla, kun mä olin siellä tuolla paikassa, niin lagas ihan sikana. Ja anteeksi, joo. Ulkona se näyttää paljon paremmalta. Joo. Jatkakaa kattomista. Tästä varmaan tulee sitten se ihanaa Zelda-musiikkia. Tästä varmaan tulee pikkukuva sitten. Ei tässä kun se liitelee vaan. Tai kyllä tässä se liitelee siinä, sehän tulee, mutta joo. Kohta näette sen kohan. Ihanaa. Nyt kun tähän tulee tuo teksti. The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Johonkin tuohon viereen mä haluan ykkösen. #1.
merkkaan mun joka ikisen videon nykyään. Niin. Ja tässä voi nykyään daivaa. Tai siis Breath of the Wildissa ei voi daivaa. Mua harmittaa tässä ei sitä maintemää, mikä on siinä siis kakkostrailerissa taisi olla. Katsotaan pyöriikö hyvin. 30 fps silti. Mä laitoin se 60 fps pois, kun se ei näyttänyt hyvältä. Tuli jotain 2 fps vaan. Häh? Onks täällä vihollisia? Ai siinähän se yksi on. Haetaan ase täältä. Niin kuin aloitettiin viime pelikin. Eiku hetkinen, mullahan on ase. Nää vaatii kyllä ihan sikana iskuja. Noin. Noin. Mä haluan ainakin mennä Temple of Timelle. Jos ei muuta. Joo. Onks täällä mitään muuta? Sieni. Miten mä aloitinkaan viime peli? Ai niin, keräsin sieniä. Olin sienestä... Mikä se sanoo? Sienestämässä, eiku. Joo, sienestämässä. Kyllä. Tää on niinku tän pelin se, millä niinku skouppaa ja sitten ei tää tyyppi vaan. Siis se antaa sen jutun. Jolla skouppaa, kattoo mappia, kattoo questit ja travellaa, fast travellaa siis. Eli siis tää mikä tuolla Zeldalla oli, kun se otti niitä ikkunoista kuvia. Purapad. Tää on periaatteessa Sheikah Slate 2. Mut vaan näyttää vielä enemmän Switchiltä. Tää on Switch 2. No. Tää openataan miinuksesta. Ja mä voin tehdä tälleen. Selitä mulle ekan. Mä oon nää selitykset kuullut jo. Mä oon yrittänyt olla katsomatta hirveästi niinku mitään spoiler-juttuja tästä pelistä. Koska mä sain tän eilen. Ei kun ostin tän eilen periaatteessa. Mä en käynyt hakemassa sitä vaan. Mulle käytiin hakemassa sitä. Joo. Scope. Ja nyt tuolla on yksi tommonen värijuttu lisää. Sitten openataan miinuksesta tää. Nyt tulee hienot animaatiot taas. Täällä on mappi. Album. Täällä on näitä kuvia. Sitten questit. Mulla on tällä hetkellä ainut main quest on Find Princess Zelda. Ja se on oikeastaan mun ainut questi tällä hetkellä, niin... Juu. Mä en tiedä miten tää pyörittää 30 fps. Häh? Tää ei edes lagaa paljon kun kattoo tätä. Okei, kyllä nyt joo. Mä en tiedä lagaako tää teillä näin paljon. Toivottavasti ei. Kun paikalla on niin sit se ei lagaa. Noin. Otetaan uudestikin siitä. No niin, selitä asiassa. Mua ei kyllä kiinnostanut yhtään. Mä en lue näitä ikinä. Toivottavasti tekää ette lue, koska mä en anna teidän lukea. Eli itse tällä targettaa. Sitten tää tämmönen hieno temppu. Mä kuolin tässä. Mä pelasin eka kertaa. Koska...
Mä menin liikaa eteenpäin. Tuolla on tyyppi. Mä haluan fightaa sitä vastaan. Koska mä oon best. Sitten tosta otetaan uus. Noin. Nää ottaa paljon enemmän hittejä kuin Bogoplinit. Breath of the Wildissa. Joo. Tässäkin Bogoplinit ottaa niinku enemmän damagea kuin Breath of the Wildissa. Bogoplinit on ne perus. Mä unohdin, että mulla ei oo glideria. Se olisi kyllä semmonen, jonka tarvis. Heippa! Mä otan uuden stickin. Ai sieltä tulee yksi tyyppi lisää. Noin. En mä halua heittää näitä aseita. Noin. Kiitos. Varmaan vaan menen Temple of Timelle ja sit se on siinä. Koska shrineit on pidempiä tässä pelissä. Ja kun mä en halua tehdä näistä mitään tunnin pituisia videoita, niin mä teen tälleen. Mä teen sen mitä se yksi tyyppi sanoi. Eli siis heitän. Eiku, toi oli hyvä tyyppi. Aha, okei. Mä luulen, että se on paha. Nyt tää niinku... Mä vein sen sienen. Mä en tiedä, pitäis ehkä kuvaa toinen video heti perään. Mä kokeilen saada tätä tänä päivänä, eli nyt on tiistai. Tällä viikolla ainakin tää tulee, mutta kokeilen saada tänään editoitua. En mä nyt editoi tähän mitään varmaan ihmeellistä. Leikkaile sieltä sun täältä videota. Nyt vaan mennään niinku. Kokeile saada nää jutut, jossa mä en puhu, niin kokeile saada nopeutettua. Eli nyt mä voisin... No nyt ollaan päästy tänne Temple of Timelle ja mä toivon, että mä saan onnistumaan sen. Tuolla on shrineit. Mä merkkaan shrineja, jotka mä näen nyt jo. Missä täällä on shrineja? Täällä pitäisi olla 3 esillä. En oo nähnyt kuin 1. Missä kaikki on? Hei. Tuolla on shrine. Jaa. Ja... se pitäisi olla kyllä täällä näkyvillä jossain. Oho. Katsotaan vielä tänne. Tuolla on jossain. No ihan sama, ei tätä varmaan kiinnosta ketään. Katsotaan tää. Mennään Temple of Timen sisälle. Nyt tulee muuten katskinen, että tuolla hiljaa. That door will open only to those with sufficient power. I'm sorry. I did not intend to startle you. It was I that spoke to you earlier. That arm originally belonged to me. I am Raru. Forgive me for appearing to you in this manner. Unfortunately, I no longer have a physical form. In any case, that arm should allow you to open this door.
seems to have lost the power to do so. You might be able to restore it, but you would need to enter a place filled with sacred light. Of course. Why not visit the shrines on this island? The shrines. Yes, I am sure they are the key. Mutta sellaista. Meidät niinku pyydettiin tänne näin, mutta sitten toi ovi on kiinni ja... Katsotaan mitä tapahtuu. Ei päästä sisällä. Tuleeko se rauru uudestaan? Älä jaksa, et sä kerrot taas noin. Kerro täsmälleen samat asiat, mitä sä äsken kerroit. Niin. Joo. Ajattelin, että mä voisin lopettaa tähän. Anteeksi. Mä en jaksa enää kuvata videota. Ja, tai siis mä haluaisin, mutta mä en jaksa. Ja tulee ehkä turha pitkä video, kun... Niin. Mä voisin lopetella tähän. Oho, nyt on aika kirkas. Mennä vähän tänne päin. Joo. Mennään tonne. Lopetellaan täällä hienossa paikassa. Mä en kattonut sitä viimeistä shrinea, mutta ei se varmaan haittaa. Noin. Mä katon vielä, jos sitä löytyy sitä shrinea. Nopeasti vaan, pikku vilkaisu. Entä täältä puolelta? Mä haluan merkata se vaan. Ei löydy. Onko se tuolla? Ei. No ihan sama. Sen voi merkata milloin tahansa muualla. Joo. Kiitos kun katsoitte ja toivottavasti tykkäsitte. Tää oli eka Tears of the Kingdom video. Ja... Joo, tää on hyvä lopetuskulma. Otan screenshotkin tästä. Niin. Eli kiitos kun katsoitte ja toivottavasti tykkäsit ja... Me nähdään seuraavan videon parissa. Heippa!